tanssitaan ja tänä jouluna joulurallia. Ja se on Vol 2 meidän aikaisemmasta joulurallista. Laulajina Eino ja Aapeli, jouluralli 2. Ja tämähän alkaa sitten 4 omalla liikkeellä. Eli omia patsaita 4 kappaletta. Mikä se olisi Artun ensimmäinen patsas? Minun toinen olisi tämmöinen. Ja 3. ja 4. Ja sen jälkeen lunta sataa. Tiedättekö, jos lunta sataa, jos ei siellä sadakaan, niin voiko joulupukki tulla? Ei ehkä. Sitten joutuu sitten kantamaan ne lahjat käsissään, jos ei olekaan semmoista sujuvaa tietä. Ja taas lähtee lumisädet laskemaan. Ja mitäpä jos joulupukki ei pystykään tulla? Se kokeilee eri vaihtoehtoja ja voi mennä vaikka junaan ja laittaa junan ylähyllylle lahjat ja alahyllylle lahjat. Ja taas meillä on 8 omaa liikettä. Ja tehdään 8 omaa liikettä. Ensimmäinen, toinen, 3, 4, 5, 7 ja 8. Mitenkä se sitten Arto jatkaisi tästä? Sitten me hypätään tällä tavalla ja laitetaan kädet näin. Ja tämä tarkoittaa sitä, että ei itkeä saa. Mutta sitten ei myöskään saa meluta, koska sopu on paljon mukavampaa. Ja sittenhän se joulupukki lähtee jo matkaan. Ja sitten me uudestaan ei itkeä saa, ei myöskään meluta saa, koska tonttu voi tulla ikkunan taa. Ja taas joulupukki matkaa jo käy. Mutta joulumaa meillä on ihana. Ja se on niinku tunturia lunta. Ja joulumaa on ihmismielen valtakunta pyörättää. Sitten me lähdetään laukkaamaan tuonne sivulle 4 laukkaa. Ja kädet laskeutuu alas 4 laukkaa. Ja tiedätkö, sitten otetaan meidän polvien seisonta ja tehdään sellainen sydän. Ja se sydän voi sykkiä. No mitäs me sitten tehtiin? Sitten voidaan taas hypätä uudestaan, ei itkeessä. Ei meluta saa, sopu on paljon mukavampaa. Ja sitten taas joulupukki matkaan jo käy. Ja taas ei itkeä saa, ei meluta saa, tonttu voi tulla ikkunan taa ja joulupukki matkaan jo käy. Ja sitten me jatketaan vielä matkaa hetken aikaa ja löydetään kaveri tai useampi kaveri. Ja lähtee, että sinä ja minä, sinä ja minä. No sitten osoitetaan sitten teitä kohti. Sinä ja minä, sinä ja minä. Sitten hypätään 4 hyppyä ja runnotellaan nyrkillä sinne kattoon. 1, 2, 3. Ja sen jälkeen otetaan paljon ääntä ja sitten jatketaan. Taas ei itkeessä, ei melodassa saa. Sopu on paljon mukavampaa ja joulupukki matkaa jo käy. Ja taas hypätään, ei itkeessä, ei melodassa. Tonttu voi tulla ikkunalta ja joulupukki matkaa jo käy. Sitten tehdään vielä kerran, ei itkeessä, ei melodassa. Sopu on paljon mukavampaa, joulupukki jo käy. Itkeessä, ei melodassa, tonttu voi tulla ikkunalta, joulupukki. Ja sitten loppuasento. Jes, ei muuta kuin reeni-intoa ja mukavaa jouluodotusta.